Siis totta kai sitä tavoittelee tuottoa. Minä olen metsätalousinsinööri. Sitten jotenkin se metsäelementtinä alkoi olemaan semmoinen, että voisi vaikka niin kuin sijoittaakin metsää, kun se, että minä ostaisin vaikka asunnon tai kerrostalo-osakkeen. En niin kuin koe, että siellä tykkäisin niinkään tapetoida tai maalailla sitä, mutta sitten tämä on niin kuin mulle semmoinen, että tykkään itse tehdä raivauksia. Ja tällä hetkellä olen siis itse toimin Rambollilla konsulttina ja teen paljon niin kuin näiden johtamisjärjestelmien ja vastuullisuuden ja tällaisen kestävän kehityksen kanssa töitä. Elän tavallaan sitä, mitä niin kuin myös opetan muille ja mitä kerron eteenpäin sitten. Tänä keväänä istutettiin tähän mäntyä ja kuusta pääasiassa ja sitten haluttiin laittaa tämmöinen kokeeksi taikka tällaiseksi niin kuin ehkä luonnon monimuotoisuuden ylläpitämiseksi niin lehtikuusia tänne näin. Ja tässä ainakin on niin kuin tosi mahtavasti lähtenyt kyllä kasvamaan. Nämä on siis moninkertaistaneet pituutensa tässä, että on kyllä ollut tosi hyvä kasvunlähtö tässä. Ja tosiaan laitettiin tähänkin aukolle, niin on laitettu sekä mäntyä että kuusta. Et se on meidän tapa hallita sitä riskiä myöskin, että ei ole yhden puulajin. Että nyt kun on ollut tätä kirjanpainajaakin, niin ei se mäntyyn käy, se käy vaan kuuseen. Niin sitten halutaan pitää kahta puulajia ja sitten vielä näitä lehtikuuset vielä tässä lisänä. Niin. Joo, kyllä mä koen, että niin kun siellä missä on niin kun semmoinen niin kun tehometsätalous mahdollista, toimitaan sen mukaisesti. Mutta sitten myöskin se, että kun haluan niin kuin ehkä jättää perinnöksi lapsille sitten metsän metsänä, että lapset ymmärtäisivät sen metsän arvon, että mitä ne niin kuin sen metsän tuomat luontoarvot ja muut on.